Osassa 4 seurataan viimeisten ajopäivien tapahtumia, eli viimeiset 3 ajopäivää, ja loppuun pieni yhteenveto reissusta. Päivä 6 alkoi Tynsetistä. Siitä lähdettiin Norjan Teetti 2 laskettelemaan kohti Ruotsia. Ja seuraava yöpymispaikka oli Säälenissä varattuna. Katsotaan miten päivä meni. Uusi päivä, samat kujet. Tynsetti herätys kohti Ruotsia. Norjan Teetti-reittiä pitkin. Olisiko numero 2? Katsotaan paljon ehtii tänään ajaa sitä. Majapaikasta vielä sen verran, että se toimi koodilla se ovi ja aamupalalle pääsi koodilla ja sitten kun lähi pois, niin sanottiin, että vie se lappu siihen postilaatikkoon, niin ei tarvinnut kauheasti jutella kenenkään kanssa. Tietulleista olikin puhe jossain jaksossa. Näitä oli näitä portteja vasta muutamassa paikassa, eli portti aukesi kun maksoit sen. Siinä aika pian lähdön jälkeen niin oli tuollainen pieni pisto, ei siis sinänsä edes johtanut yhtään mihinkään, mutta itse kuitenkin tykkäsin. Alkoi olemaan vähän tuollaista sumusta taas ja vähän kivikkoista tietä ja pientä rinnettä, niin siinä sai vähän katsoa, että miten sitä ajaa. Mukava pätkä, itse tykkäsin. Päätepiste. Toki tie jatkuu alas, mutta reitti ei. Piti ja siinä sitten vähän droneakin ulkoiluttaa, kun semmonen tuli otettu mukaan. Sitten alkoikin tiputtelu kohti Ruotsia ja fiilikset nyt ei ollut ihan niin hyvät kuin viimeksi eilen, että taisi olla eilinen vähän raskas päivä, niin siinä myöskin vähän väsytti. Ja toki mitä lähemmäs Ruotsiin mentiin, niin laimeni myöskin maisemat. Aika nopeasti siinä pitikin jo pysähtyä, kun alkoi jotenkin väsyttää tosi paljon. Muffinsikiintikin oli täynnä, niin piti ottaa tuollainen toinen pulla, niin kyllä taas jakso oli muuten hyvä pulla. Siitä oli edessä
Norjan tetin haastavin pätkä, ainakin ne reitit mitä mä ajoin. Huomasin, että noin Mitaksen renkaat vähän jo kulahtaneet ja painava pyörä ja tän tämmöstä, niin ei oikein pitoa ollut eikä ollut minkäännäköistä luottoa myöskään pyörään, että se siinä pystyisi pysymään. Kyllä se nyt pystyisi. Ja kuten näkyy, niin eihän se mikään haastava siis sinänsä edes ollut. Ja sen pystyy kiertämään ja ei se edes ollut pitkä, 300-400 metriä. Mutta kuvastaa varmaan sitä, että minkälaista Norjan teetti pääsääntöisesti ainakin on, tosi helppo hiekkatietä. Tää elokapina. Ruotsinkin saavuttiin ihan järkevissä ajoissa, olisikohan ollut joku 4 tai 5 kello kun saavuin ja hotellikin löytyi. Oli oikein mukava hotelli. Siinä sitten syömään nyt kun oli hyvää aikaa ja vielä kauppaa ja aikaisin nukkumaan ja vähän ihmettelen sitä, että millä sitä pääsee, koska kävi ilmi, etten ainakaan Turkuun pääse lauantai-illalla tuolta Tukholmasta, niin piti vähän muuttaa suunnitelmia. Päivä 7. Ei mennyt ihan suunnitelman mukaan sitten toi ajoreitti, kun piti mennä Tukholmaan 7 päivänä. Mutta eipä sieltä ollut sitten kyytiä, niin suunnitelmien muutos. Siitä sitten lähdettiinkin kohti Uumajaa. Mentiin tuosta Ruotsin tettireitille. Sitä sitten seurailtiin jonkun aikaa jonnekin näille kieppeille. Ja sitten alkoi kello olla sen verran paljon ja ajomatkaa oli kuitenkin vielä paljon, niin sitten Sundsvalliin ja isoa tietä. Ja katsotaan mihin sitten päädyttiin. Päivä 7 alkaa Ruotsista Sälenistä. Oikein mukava hotelli. Larsgården. Viihtysä pieni. Hyvät sängyt. Tai sitten on sen verran väsynyt, nukkuisi ihan mistä tahansa. Matka jatkuu edelleen. Seuraava yösi ei vielä tiedossa, mutta ajellaan nyt jonkun aikaa ja sitten aletaan katsoa, että mihin asti pääsee. Seuraillaan Ruotsin tettireittä ja nyt sitten vähän alkuperäinen suunnitelma muuttui. Piti lähteä Tukholman suuntaan, mutta nyt lähdetäänkin Uumajan suuntaan. Huomenna lautalla sitten Vaasaan. Ei kai siinä muuta kuin menoksi.
ajofiilikset oli jotenkin palannut. Että kyllä se vaan oli se eilisen päivän pieni alakulo johtui varmasti siitä väsymyksestä, kun se torstaipäivä venähti niin pitkäksi. Oli ihan kiva ajella, sai mennä pikkuhiljaa ja aurinko paistoi eikä vettäkään sataa. Ruotsin pätkillä ainakin osaskohtaa oli jo huomattavasti enemmän ajamistakin kuin mitä noissa Norjan reiteissä. Siellähän on se kuuluisa Broken Bridge-kohta siinä jossain tettinumerossa, en muista missä, niin pitihän sitä käydä katsomassa, mutta kyllä mä olin se jo edellisenä iltana päättänyt, että en mä sitä lähde ajamaan. Ei ollut nyt varaa jäädä missään nimessä jumiin sinne moneksi tuntia. Ajot siinä jatkuu ja jossain kohtaa sitten vielä tankille ja pyörätankkaukseen ja myöskin kuski ja pikkuhiljaa kohti Sundsvallia. Matkalla oli jotkut rockifestarit ja vähän erikoisilla kyydeillä sinne taidettiin mennä. Hyvään vauhtiin siinä sitten pääsi ja ajo maistui, niin taisin siinä samalla istumalla ajella sen 4 tuntia putkeen ja kilsojakin varmaan 350 tuli. Sitten se majapaikka, siinä sitten semmonen osu kohdille kuin Örnsköldsvik ja ajelin paikallisen Huoltiksen pihaan ja kattelin booking.comista vähän lähimpiä hotelleja ja kriteeri oli vähän, että olisi autotalli, että saisi pyörän sinne, niin ei tarvitse siitä sitten murehtia. Siitähän se varmaan kilometrin päästä siitä löytyikin. Illalla burgerille ja pieni kävely siinä rannalla ja sitten valmistautun seuraavaan viimeiseen ajopäivään. Pienet kävelyt aamuun ja arkkitehtuuri-ihasteluun ja Uumajan tässä semmonen reilu 100, jos lähtöön valmistautumista. Päivä 8. Viimeinen ajopäivä. Huomenna toivottavasti koto herää sitten. Siirtymäajoihin. Reilu 100 Uumajaa ja 250 kotiin.
Toivottavasti on hengissä vielä siellä asti. Ei muuta kuin seuraavia reissuja kohden. Erikoisia taloja on rakentanut. Ja tossakaan nyt on mitään. Piti tehdä vähän eksoottisempi reitti. Ihan liian aikaisin satamassa, mutta joskus täys suora. Mikä pitää aina muistaa tehdä, kun lähdetään soralle, niin vaihtaa jotenkin ajomoodi. Otetaanko itse tekemä ajomoodi luistoestot pois. Ja vähän matkalle osuu vielä Ulofforsin ruukki. Tehdas on rakennettu 1762. Vanhoissa rakennuksissa toimi museo ja useita yrityksiä. Murtomiestä musta ei varmastikaan tuu, mutta ei se iso tie kiinnostanut, niin piti katsella vähän, että miten mä pääsen siinä viereiselle soratielle. Niin kyllä se reitti sinne löytyisi. Uumaja ja satama alkoi lähestyä. Satamassa tietysti oli joku itse check-in juttu. Eihän mulla ollut mitään varausnumeroja siinä lähelläkään ja ei mulla mitään lasejakaan ollut, niin sitten joku porttipoika tuli ystävällisesti auttamaan. Laivaan päästiin ja kummallista kunniakierrosta ne meitä ajatti siellä sisällä, mutta pyörä parkkiin ja laivalle. Arkkitehti oli valinnut ainakin vähän erikoisia värejä lavuaari. En ole ihan varma, että onko se nyt ihan täysin onnistunut. Mutta ainakin tollakin matkalla kannattaa ottaa toi lounge-paikka. Se oli varmaan 12 €, niin ei tarvi vaellella sit 4 tuntia siellä laivalla. Niin saa vähän rauhoittua ja valmistautua sitten vielä kotimatkaan. Laivalla kattelin sadealueita. Yllätys, yllätys. Kyllähän se sitten kohdalle näytti osuvan, niin pistin jo heti laivalla sitten sadevaatteet ja ajattelin, että ei tarvii sitten takatien poskessa sateessa vääntää, että saisihan ne pois aina. Niin. Mutta kyllähän sitä vettä alkoi tulee alkuvaiheessa sitä aika reippaastikin. Kyllähän se kotikin siinä lähestyi. Kello lähestyi myöskin 9 illalla. Olihan se mukava päästä pikkuhiljaa kotiin. Se tietenkin siinä oli vaan, että seuraavan aamuna piti mennä töihin. Ja taas pitää kiittää kaikkia mahdollisia korkeimpia voimia, jotka takas turvallisen reissun ja turvallisen kotiintulon. Sitten todella tiivis yhteenveto. Jos teillä on matkasta kysyttävä, niin heittäkää kommenttia tai joku somekanava, varmaan löydätte mut.
Eli 3600 kilometriä reilu, melkein 60 tuntia pyörän päällä, pyörä siis käynnissä. Noin rahallisesti joku 1600 meni kaiken kaikkiaan rahaa, bensoihin 350, laivoihin 200, yöpymisiin 550 ja joku 500 kaikkeen muuhun. Et ei näitä nyt ihan montaa kuitenkaan vitti kesässä tehdä. Mutta ehdottomasti oli kokemisen arvosta taas ja hyvät muistot jäi. Ja nyt tuli vielä nämä videotkin tehty, niin nekin toimii hyvänä muistona. Kiva, jos jaksoitte katsoa edes osan näistä videoista ja kuunnella mun höpötyksiä. Tykätkää ihmeessä videoista, niin kannustaa tehdä lisää seuraavaa reissua suunnittelemaan.